paneeli päällä. Huomaan kyrkolle kaadella saa ampua. Saattaa olla, että sun tulos saattaa tehdä tiukkaa. Kivaa tuohon sarve takaa laittaa. Joo, sinne laittaa. Kysy näitä paikallisilta. Pari senttiä. Ai mitä? Randeenista ne puhuit, että palautui matkahuollosta. Laitoi soitin. Ei yhteyttä, pisti viestiä. Ei sähkö. Olisiko hyvä oikealta? Tuli seis. Varmistakaa asenne. Kyllä se siinä, jos on. Mä vähän sitä viimeistä vaan. Rata vapaa. Lataa. Niin ei sillä voi mitään, sitä ei voi säätää eikä mitään. Kyllä se vaan heiluu sen verran, niin en osaa kyllä sanoa. Joo, ei se mitään. Mut mun mielestä tää on nyt jotenkin niinku selkeä pitää rata jollain tavalla. Tää on helvetti hyvä. Mut hei, tää on vähän hölmösti, kato, kun ei oo kuin yksi kisa vuodessa. Sä et voi nousta sarjassa ylös. On jo viien jälkeen. Saa ampua! Se pitäisi meillä, kun meillä on se ratta, niin meidän pitäisi järjestää aivan. Siellä. Tyhjä asia siinä ja vähän mallaan, miltä se näyttää. Kun se jatkuu, niin se on monta vuotta. Meillä on 5 senttiä yli. Kiitos. Sivu hyvä. Palkki jalansivu. Siellä lähti. Neloskuva ja minuutti 20. Pystön alta. Neloskuva. Kuopasta yli. Minuutti. Selästä yli sivu hyvä. 50 sekkaa, hyvin kerkeä. Joo. Lähti kaikki yli. Joo, nyt lähti. Joo. Mennyt siitä välillä. Joo. Eikä ollut lauis ollenkaan kohdalla. Lataa! Haluat tsekkaa tuohon kanaan. Vai? Se on olemista. Siinä paperissa. Se on osallistettu. Marko, ootko sä allekirjoittanut sen paperin? Voin mä sen.
Kanaa, kanaa. Ei vaan, se... Eli kohdistuskanaa siellä pässin vieressä, Pasen. Se on niin kallis. Ylhäisessä yksinäisyydessä. Viis. No, katsotaan silloin. Saa ampua! Kaksi kalkkunaa meni ihan kuulemma rinnan ohi ja pässi osui jalkaa, jalan rinnan puolelta, korkko hyvä. Mulla he kävi katso niin piru kivasti, kun mä elin kattelemassa ja katsotaan. Arvoisa.